Useimmat meistä unelmoivat viihtyisästä kodista, jossa sisustuksen ja rakentamisen ratkaisut käyvät käsi kädessä. Sellaisesta, jossa kaikki pienimmätkin yksityiskohdat ja materiaalivalinnat on osattu ottaa huomioon. Kokonaisuuden, jossa viihtyvyyttäsi on lisätty ajattelemalla asioita uudella tavalla. Liune Door antaa lisätilaa asumiseen, jopa 1–3 neliömetriä per ovi ja 30 neliömetriä koko talossa. Liune Door liukuovi on suunniteltu huolella kaikkiin yksilöllisiin tarpeisiin sopivaksi ja vapauttaa neliöitä hyötykäyttöön. Liune Door on toimiva ratkaisu niin kotona kuin julkisissa tiloissakin. Se voidaan lisäksi vaihtaa helposti seinää purkamatta. Liune Door vapauttaa tilaa.